vuosi kokonaisuutena oli sekä meidän asiakkaille että Finnveralle itselleen taloudellisesti varsin onnistunut. Meidän vientiteollisuus sai kauppoja, me oltiin mukana monissa sellaisissa kaupoissa. Ja myös täällä kotimaassa investointi-ilmapiiri oli varsin vireällä tasolla. 2018 oli tuloksellisesti vahva, erityisesti suuryritysten rahoitusten osalta. Ja tämä on sikäli tärkeää, että meidän vastuukanta on noussut voimakkaasti, tulee edelleen nousemaan jatkossa. Ja näin kertyneitä voittovaroja, joita onnistuttiin kerryttää nyt 2018 myös, niin tarvitaan puskuriksi sitä varten, että jos tulevaisuudessa toteutuu tappioita, niin meillä on niitä varten täällä taloudellisia puskureita. Finnvera on lähtökohtaisesti riskienhallintaorganisaatio, koska me myönnämme luottoja ja takauksia, joilla otetaan riskiä meidän asiakkaidemme onnistumisesta. Ja meille on asetettu itsekannattavuustavoite, joka tarkoittaa sitä, että asiakkaiden meille maksamilla tuloilla meidän pitää kattaa omat kulumme ja omat luottotappiomme. Finnveran oma riskienhallinta, voi sanoa, että siinä on kolme kulmaa. Se on se, millaisia riskejä ylipäänsä otamme, eli kykenemme arvioimaan niitä hankkeita, mitä meille esitetään, ja voidaanko niihin luottoja myöntää. Koko siihen portfolioon, mikä meille on muodostunut, ymmärrämme, mitä sille voi erilaisissa suhdannetilanteissa tapahtua, ja pystymme arvioimaan sitä, että meidän pääomamme riittää niiden tappioiden kattamiseen, mitä voi syntyä. Ja kolmanneksi, miten voimme myydä osan meillä olevista riskeistä edelleen markkinoille, esimerkiksi jälleenvakuuttajille. Kun Finnvera puhuu asiakkaidensa riskienhallinnasta, se yleensä tarkoittaa kaupankäyntiin ja erityisesti vientikauppaan liittyviä riskejä. Eli yksi riski on se, että toimitat kallista tavaraa asiakkaalle ja asiakas ei koskaan maksa laskuansa. Toinen riskienhallinnan elementti on se, että tarjoat asiakkaalle sinänsä ihan hyvää tuotetta, mutta et huomaa, että toinen kilpailija myöntää sille asiakkaalle esimerkiksi rahoitusta siinä samassa yhteydessä. Ja näiden vientikaupan rahoitukseen liittyvien erilaisten riskienhallintaelementtien osaaminen Suomessa on tutkimusten mukaan monia kilpailijamaita vielä vaatimattomammalla tasolla. Ja sen, että me osataan hyödyntää riskienhallinnan menetelmät ja myös asiakasrahoituksen menetelmät, on yksi kyllä tämän PK-yritysten viennin kasvattamisen keino. Tästä eteenpäin kolme pointtia. Meidän vientikaupan rahoitusjärjestelmä on peräisin ajalta, jossa tarpeet oli paljon pienempiä. Siellä on monta uudistamiskohdetta, jotka edellyttää lainsäädäntöuudistuksia. Nämä on työn alla ja niihin joko nykyinen tai tuleva hallitus joutuu ottamaan kantaa. Meidän vientikaupan rakenne on edelleen hyvin suuryrityspainotteinen. Me tarvitaan toimenpiteitä meidän PK-yritysten kasvun luomiseksi, kansainvälistymisen lisäämiseksi. Digitalisaatio on läpimenevä koko tämän rahoitusalan ja myös Finnveran on niin asiakasnäkökulmasta kuin oman toimintansa näkökulmasta kuin kumppaneiden kanssa tehtävä yhteistyön näkökulmasta digitalisoitava toimintansa päästä päähän.